Joo, tässä taas. Maahanmuuttajia käytetään aseena. Ja nyt myös Yhdysvalloissa yhä enemmissä määrin. Tämähän oli yhdysvaltalaisen senaattoreiden välinen kiista, oli sinänsä, joka sai uusia kierroksia. Tässähän oli republikaanien joku edustaja, onko se joku DeSantis tai joku Floridasta tai mistä on, niin päätti lähettää hieman maan toiselle puolelle niin kuin, lennolla niin kuin pakolaisia tai maahanmuuttajia sinänsä. Tässä tapauksessa ne siirti sen kilpakumppaninsa niin kuin kotipiiriin sinänsä 50 tai jotain muuta, niin siellä sitten nousi meteliä. Tätä meteliähän ei ole syntynyt, vaikka ne siirtelee Yhdysvalloissa niin kuin laittomia maahanmuuttajia jossain tapauksessa vähän laittomiinkin tai kyseenalaisin keinoin. Se löytyy netistä aika paljon uutistietoja ja muita vastaavaa. Tästä vaan valtamedia vähän vaikenee sielläkin ja vähän muuallakin sinänsä. Ja tämä on tietenkin aiheuttanut seurausta niin kuin tietyllä tavalla kielenkäyttöön ja muuta, kun jotkut demokraatit sitten, vaikka ennen oli maahanmuuttaja myönteisiä, nyt sanoivat, että siirrettäkää tämä roska pois meidän takapihalta. No, se ei tietenkään mennyt kovin hyvin ja twiitit poistu sitten ja niitä päin pois, mutta tästä se sotku saadaan aika mukava sinänsä. Se oli vaan niitä tavallisia ihmisiä, jotka on tullut sinänsä. Mutta tämähän on Yhdysvaltain tilanne nyt. Yhdysvaltain eteläraja vuotaa melkoisesti, hyvin paljon ihmisiä tulee koko ajan sinne läpi ja paikallisilla viranomaisilla ei ole keinoja niin kuin pitää millään tätä kurissa sinänsä. Joten yhdeksi ratkaisuksi on sitten siirrellään niitä ympäri maata sitten tässä vaiheessa. EU:ssahan on sama, että niitä siirrellään sinänsä, että se paine helpottaisi, että ne paikalliset sulje rajojaan sinänsä. Mutta Yhdysvallat on liittovaltio, se ei saa liittovaltion rahoitusta niin sanotusti sen muurin rakentamiseksi tai muita vastaavaa, joten tällainen tilanne tulee jatkumaan siinäkin, siinä tapauksessa. Eli eteläraja vuotaa maahanmuuton paineen takia melkoisesti, ja sitten senaattorit käyksivät, että hei, siirretään näitä noita muiden ongelmista. Eli tästä tulee sellainen siirtosirkus sinänsä, kaikkien kesken sinänsä. No, Yhdysvallassa ei ole samanlaista sosiaalihuoltojärjestelmää ainakaan kaikissa osavaltioissa kuin Euroopassa sinänsä. Eli ne ihmiset sitten liikkuu, miten ne nyt katsoo paremmaksi, tai se, joka lupaa tai ainakin sanoo parhaimmat edut olevan jossain toisessa osavaltiossa tai omassa, tai miten sitä nyt onkaan. Eli tämä on niin kuin sellaista vähän vaalitaktiikkaa myös Yhdysvalloissa, mutta osoitus siitä, miten pahaksi tilanne on oikeasti päässyt. Ja mainittakoon, tätä siirtoa, niin kuin sanoin, on tehty aiemminkin. Esimerkiksi presidentti on tehnyt, Obama on tehnyt, Trump ja kaikki muut on tehnyt sinänsä. Yleensä siinä vaiheessa nousee ääntä, kun kilpaileva puolue tekee sen sinänsä. Todellisuudessa näyttää, että iso osa poliitikoista ei pysty tai halua ratkaista tätä ongelmaa, koska se näkee pakolaiset jossain tapaa ja maahanmuuttajat jossain tapauksessa vaali niin kuin pelinappulona. Esimerkiksi osavaltiossa katsoo, että väkimäärä kasvaa, niin voi saada lisää edustajia niin sanotusti, että se valtatasapaino vaihtuu. Eli tässä on tällaistakin peliä siinä Yhdysvalloissa sinänsä. Eli aikamoista sotkua saa. No, minkäs teet? Ihmiset haluaa parempia oloja sinänsä. Ongelma on vaan siinä vaiheessa, että missä se raja tulee vastaan. Eli jossain vaiheessa yksinkertaisesti resurssit ei riitä ja tulee liikaa ongelmia. Ja no, sitten rupeakin hommat käymään vähän epävakaiksi. Siihen Yhdysvallat on menossa ja luultavasti Eurooppakin taas kohtapuoliin sinänsä. Katsotaan nyt, miten pahasti tämä nälkä ja energiapula rupeaa tulemaan talvella. Jotkut sanoo, että sitä onneksi pystytään jotenkin välttämään, että ruokaa onneksi pystytään jakamaan eteenpäin ja ehkä syy rauhallisena, mutta tulevaisuutta ei pysty sanomaan. Yhdysvalloissa tämä maahanmuutto, no ainakin siitä tulee vähän enemmän uutisia sinänsä. Katsotaan, tuleeko tämä Suomen uutisia yhä enemmän. Muutama pieni ohje on alkanut tulla valtamediaa Suomessakin, tosin koitin katsoa vähän tekstiä, niin saan enemmän tietoa, kun katson ulkomaisia lähteitä sinänsä. Suomen valtamedia ei raportoi kovin hirmuisesti, hyvin, mitä se Yle ei sensuroi, se referoi. Tässä kaikki. Jatkuu.